Moikka kaikille! Tervetuloa Metsä Groupin webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena meidän edustajistovaalit, jotka on tässä itse asiassa tavallaan käynnissä jo. Meillä on tänään puhumassa Hannes Wikholm sekä myöskin Ahti Siponen, jotka kertovat näistä meidän edustajistovaaleista vähän lisää. Tämän webinaarin aikana voitte esittää kysymyksiä meidän kysymysosioon. Ja me käydään ne kaikki kysymykset läpi sitten esityksien lopuksi. Ja tämä webinaari kestää noin tunnin, ja jos joudutte lähtemään kesken kaiken pois tai haluatte katsoa myöhemmin uudestaan, niin tämä tulee meidän nettisivuille myös näkymiin. Muistakaa käydä meidän Metsävaalit nettisivuilla, sieltä löydät lisätietoa ja voit asettua ehdolle esimerkiksi ja myös tehdä vaalikoneen. Mutta pidemmittä puheitta, niin Ahti, ole hyvä! Oikein hyvää iltaa myöskin minun puolesta ja tervetuloa tähän vaalivebinaariin. Minun nimeni on Ahti Siponen ja toimin näissä vaaleissa vaalilautakunnan puheenjohtajana. Ja kun vaaleista puhutaan ja jäsenyyksistä puhutaan, oma jäsenyyteni on lähtenyt liikkeelle vuonna 1988, jolloin tulin sukupolvenvaihdoksen myötä metsänomistajaksi. Meitä jäseniä on osuuskunnassa yli 90 000 ja suomalaisista yksityismetsän omistajista noin joka kolmas on meidän osuuskunnan jäsen. Metsäpinta-alasta yksityismetsistä on meidän jäsenille yhteensä noin puolet. Meidän osuuskunnan arvopohja on hyvin vahva ja se on nimenomaan tavoitteellista toimintaa kaikkien meidän jäsenien puoleen. Tälle osuustoiminnalliselle yrittäjyydelle ja on kaiken kaikkiaan tilausta. Osuustoimintatutkimus on tutkinut arvostuksia ja erityisesti osuustoiminnassa koetaan tärkeäksi ja merkitykselliseksi oikeudenmukaisuus. Myös Metsäliitto-osuuskunnan arvostus ja tyytyväisyys osuuskunnan jäsenten piirissä viimeisen 10 vuoden aikana on kasvanut hyvin merkittävästi. Se, mikä tuo jäsenille tyytyväisyyttä, on varmaankin se, että meidän jäsenedut ovat hyvät. Arvostetaan meidän bonusjärjestelmää, osuuspäivän korkoa sekä puukauppaan liittyviä hinnantarkistusmekanismeja. Erityisen hieno asia on se, että jokainen meistä osuuskunnan jäsenistä voi olla mukana vaaleissa ja halutessaan asettua ehdokkaaksi myöskin vaikuttamaan tämän hienon osuuskunnan tulevaisuuteen. Metsä Groupin selkäinen johtoajatus ja tavoite on olla halutuin suomalaisen metsäomistajan taloudellista arvoa tuottava kumppani. Me haluamme, että metsänomistajiemme, meidän osuuskunnan jäsenten, metsäomaisuuden arvo kasvaa. On hyvin monia menetelmiä, joilla rahan voi saada myöskin poikimaan. Voi olla mukana juuri tässä uusien sääntöjen mukaisessa voitonjaossa, jolloin voittovaroja voi saada myöskin puukauppaan perustuvan voitonjaon kautta. Samoin sijoittamalla esimerkiksi Metsä1-osuuksiin. Sillehän on aina tavoite maksaa korkeinta mahdollista lisäosuuden korkoa. Bonuksia kartuttavat myöskin puukauppa ja metsähoitopalvelutilaukset. Meidän keskeinen ajatus on jalostaa meidän omistajajäsenten puuta. Tämä näkyy vahvasti meidän investoinneissa. Viime vuosien aikana investoinnit ovat olleet useita miljardeja. Kaikki me varmasti muistamme sen, että Äänekoskelle rakennettiin muutamia vuosia sitten biotuotetehdas. Raumalla käynnistyi maailman modernein mäntysaha ja parhaillaan Kemiin ollaan rakentamassa uutta biotuotetehdasta. Tämä kaikkihan lisää puun kysyntää. Ja tämä
tarkoittaa tietysti sitä, että kaikki me, jotka olemme investoineet metsiimme, me voimme tätä kautta, puukaupan kautta nimenomaan, hyödyntää niitä lisääntyneitä tuottomahdollisuuksia ja ennen kaikkea metsän kannattavuuden kasvua. Me kehitetään koko ajan myöskin jäsenpalveluita. Ja tämä on varmasti huomattu myöskin meidän osuuskunnan ulkopuolella. Tätä työtä arvostetaan myöskin siellä. No, lähtökohdat kaiken kaikkiaan tälle vuodelle ovat erinomaiset. Metsä Group on hyvin vakaassa, vahvassa taloudellisessa asemassa. Se jatkaa edelleen kaikkien kehitystoimien eteenpäin viemistä. Osuussijoitukset osuuskunnassa ovat todella korkealla. Osuussijoitusten pääomien määrä on tällä hetkellä noin 1,5 miljardia, ja sehän kuvaa sitä, että meidän osuuskuntaan vahvasti uskotaan ja luotetaan. Konserni jalostaa meidän kaikkien myymästä puusta kilpailuedultaan vahvoja tuotteita, ja sitä kautta me voimme esimerkiksi korvata kuluttajatuotteilla vaikka niistä fossiilisista raaka-aineista valmistettuja tuotteita. Metsä Group tekee tuloksensa puulla, jota me osuuskunnalle myymme ja konsernille myymme. Omistajajäsenten puu on etusijalla. Ja kaiken kaikkiaan tavoite on luoda nimenomaan sille puulle kysyntää. Viime aikoina ollaan varmaan havaittu se, että puulla ja metsillä on hyvin paljon tässä ajassa monessakin mielessä kysyntää. Keskustelu parhaasta tavasta hyödyntää metsiä käy todella vilkkaan. Mitä me metsänomistajat, osuuskunnan jäsenet, voisimme tehdä omien metsiemme suhteen? Mä uskon, että paras tapa on se, että hoidetaan niitä metsiä hyvin, pidetään ne terveellä ja hyvässä kasvuvauhdissa hiilinieluina. Siitä varmasti hyötyy sekä metsänomistaja, jalostava teollisuus ja ilmasto. Mutta me olemme vaalivebinaarissa. Me voidaan mennä nyt sitten kohti vaaleja. Tänä keväänä valitaan uusi edustajisto ja piiritoimikunnat. Piiritoimikunnat on hieno osa meidän hallinnon kokonaisuutta, joka toimii hyvänä yhdyslinkkinä kentältä jäsenistöstä puun hankintaan. Edustajistolla on paljon lakisääteisiä ja sääntöjen mukaisia tehtäviä. Se käyttää ylintä päätäntävaltaa niissä asioissa, jotka sille on määrätty. Päättää tilinpäätöksien hyväksymisestä, voitonjaosta jäsenille, hallintoneuvoston hallituksen pääjohtajan vastuuvapauden myöntämisestä, valitsee hallintoneuvoston jäsenet ja tilintarkastajat ja päättää heidän palkkioistaan. On muistettava, että viime vuosien sääntöuudistuksien myötä hallinnon kierto on nopeutunut. Ja tästä syystä vaalit ovat aivan keskeinen ja merkityksellinen väline tulla hallintoon mukaan ja myöskin toimia esimerkiksi edustajisto, piiritoimikunnat erinomaisena lähtöalustana vaan hyvinkin vaativiin tehtäviin niin hallintoneuvostoon kuin hallitukseen saakka. Hallintoneuvosto valvoo. Se valvoo erityisesti peilaten omistajastrategiaan. Hallituksella on tärkeä rooli tehdä, katsoa kauas ja tehdä merkityksellisiä, isoja, kauasluotaavia päätöksiä. Tästä on juuri esimerkkinä nämä meidät vahvat, isot investointipäätökset. Lopuksi voisin todeta, että Metsä Group on hyvässä iskussa ja toimintamme on hyvin vakaalla pohjalla. Osuuskunnan omistajien metsistä saatu korkealaatuinen puuraaka-aine ja sen hyödyntäminen on ollut historian ajan yksi ihan selkeä kulmakivi. Sen varaan on helppo rakentaa tulevaisuutta.
Meidän perustehtävämme on kirkas, strateginen suunta selkeä. Tästä on todella hyvä jatkaa. Vaalit ovat aivan kohta. Ehdokasasettelu on parhaillaan käynnissä. Ja toivon, että jokainen osuuskunnan jäsen käyttää äänioikeuttaan ja vaikuttaa näissä vaaleissa. Kiitos Ahti, ja seuraavaksi Hannes kertoo meille näistä käytännön asioista täällä meidän edustajista vaaleissa. Kiitoksia. Tosiaan minun nimeni on Hannes Wikholm. Toimin jäsenpalvelujohtajana Metsäliitossa. Ja nyt kerron vähän tästä vaalin teknisestä toteutuksesta, eli miten nämä edustajiston vaalit ja piiritoimikunnan vaalit käytännössä tapahtuu. Eli tulen käymään tässä esityksessä läpi hieman kertaan tätä päätöksentekomallia, mikä Metsäliitto-osuuskunnan hallinnossa on, minkälainen paikkajako tulevassa edustajistossa tulee olemaan. Sitten käydään tämä vaalin aikataulu läpi, mitä tarkoittaa nämä vaalipiirit, miten äänestäminen tapahtuu, miten lasketaan tulokset ja sitten käydään läpi, että miten voi asettua ehdokkaaksi ja miten tämä valitsijayhdistys perustetaan. No, tässä on meidän nykyinen osuuskunnan hallintorakenne. Meillä on hallitus, jossa on 8 jäsentä ja hallintoneuvosto, josta Ahti tuossa edellä juuri hieman myös kertoo. Hallintoneuvostossa on 30 jäsentä. No sitten nykyisessä edustajistossa istuu 52 jäsentä ja sitten meillä on olemassa nämä piiritoimikunnat, joissa on tällä hetkellä 106 jäsentä. Ja tosiaan omistajajäseniä on hieman vajaat 92 000, jotka tästä osuuskunnan päätöksenteosta sitten vastaa. Ja tosiaan edustajisto on osuuskunnan ylin päättävä elin ja käyttää omistajajäsenten ylintä päätösvaltaa sitten näissä jäsenten asioissa. Ja edustajisto kokoontuu normaalisti kerran vuodessa. Edustajiston kokous pidetään perinteisesti tuolla keväällä ja edustajiston tehtävänä on muun muassa tilinpäätöksen vahvistaminen ja ehkä kaikista yhtenä varmaan kaikista niin kuin mielenkiintoisimmista ja vastuullisimmista tehtävistä on tämä päättäminen tästä ylijäämän käyttämisestä. Eli toisin sanoen, miten sitä mahdollista ylijäämää sitten jaetaan takaisin, sitä voitonjakoa suoritetaan sitten osuuskunnan jäsenille. Eli käytännössä puhutaan osuuskoroista ja puukauppapohjaisen voitonjaon päättämisestä. No sitten edustajisto päättää myös hallituksen ja hallintoneuvoston jäsenten ja toimitusjohtajan vastuuvapaudesta. Edustajisto päättää myös hallintoneuvoston jäsenten valinnasta ja heidän palkkioistaan ja sitten myös tilintarkastajien valinnasta ja heidän palkkioistaan. Aika monta. Ja nämä on niin kuin nämä merkittävimmät tehtävät, mitä edustajistolla on. No sitten puolestaan nämä piiritoimikunnat. Eli meillä tässä, vaikka meillä on edustajiston vaali, niin samalla valitaan myös piiritoimikuntien jäsenet. Ja piiritoimikunnat on tällainen linkki jäsenkunnan ja piirien operatiivisen johdon välillä. Eli piiritoimikunnat kokoontuu normaalisti pari kertaa vuodessa keskustelemaan tosi ajankohtaisista asioista ja heidän tehtävä on välittää tätä tietoa jäsenkunnan ja operatiivisen johdon välillä. Piiritoimikuntien kokouksiin kutsutaan varsinaisesti vaaleilla piiritoimikuntaan valittujen jäsenten lisäksi myös kyseisen vaalipiirin edustajiston ja hallintoneuvoston ja hallituksen jäsenet. Eli se on myös mahdollisuus päästä tapaamaan aika lailla korkeaa johtoa, koska monesti hallituksen jäsenet myös jalkautuu näihin piiritoimikuntien kokouksiin, niin siellä on varsin mielenkiintoinen foorumi keskustella osuuskunnan asioista. Piiritoimikuntaan tosiaan valitaan jäsenet nyt tässä saman vaalin yhteydessä ja
se tapahtuu henkilökohtaisen äänimäärän perusteella, eli se on hieman erilainen valintatapa kuin tuohon edustajiston vaaliin. Tulen tuossa kohta hieman käymään parin esimerkin kautta läpi, miten tämä matematiikka tässä vaalissa menee. Tässä näkyy meidän tulevan edustajiston, tulevan mandaattikauden paikkajako. Paikkajakohan on määräytynyt tässä viime vuodenvaihteen jäsenmäärän perusteella. Tämä on ihan sääntömääräinen asia. Eli jokaisella vaalipiirillä on yksi edustaja per alkava 2300 jäsentä. Tämä tulee ihan Metsäliitto-osuuskunnan säännöistä. Ja maa on jaettu vaalipiireihin. Hallintoneuvosto on päättänyt nämä vaalipiirien rajat. Ja ihan sääntöjen mukaisesti vaalipiiri tulee pyrkiä asettamaan niin, että ne noudattaa mahdollisimman pitkälti hankintapiirien rajoja. Muutama poikkeus siellä on. Ehkä näkyvimpänä poikkeuksena on tuo pääkaupunkiseudun vaalipiiri. Meillä ei ole olemassa pääkaupunkiseudun hankintapiiriä. Se kuuluu käytännössä tuon Lohjan hankintapiirin alueeseen, mutta vaaleissa meillä on pääkaupunkiseudun vaalipiiri, jonka muodostavat Helsinki, Espoo, Kauniainen ja Vantaa. Mutta tästä näkyy tosiaan, mikä oli tuo jäsenmäärä vaalipiireittäin tuossa vuodenvaihteessa. Ja siitä ihan sitten laskentakaavalla laskettu sitten, mitä se tarkoittaa, kun se on yksi edustuston paikka per alkava 2300 jäsentä, niin tuossa näkyy sitten vaalipiireittäiset paikat, mitä kullakin vaalipiirillä paikkoja sitten tässä vaalissa on. Yhteensä tullaan valitsemaan 48 edustajaa edustajistoon. Piiritoimikuntaan tullaan valitsemaan sitten, sinne on sääntömääräisesti paikkoja kaksi kertaa tuo edustajiston määrä jokaisesta vaalipiiristä, mutta kuitenkin niin, että aina vähintään viisi. Eli tuolla on parilla piirillä on kaksi paikkaa edustajistoon, niin heillä on kuitenkin sitten viisi paikkaa tuota piiritoimikuntaa. Eli piiritoimikuntien paikkoja yhteensä jaossa 100 kappaletta. Vaalien aikataulu. Kutsut näihin vaalitilaisuuksiin lähetettiin tuossa vuosipostituksen yhteydessä tiliotteen mukana. Ne tavoitti jäsenkunnan tuossa tammikuun puoliväliin mennessä. Virallinen ilmoitus vaalin toimeenpanosta oli Helsingin Sanomissa ja Maaseudun tulevaisuudessa ja Landsbygdens Folk-lehdessä tammikuun 20. päivä. Nyt näitä vaalitilaisuuksia pyöritetään just nyt parhaillaan. Ensimmäiset pidettiin tammikuun 24. päivä ja viimeiset on sitten ensi viikolla tuolla 15. helmikuuta. Ja meillä on 60 vaalitilaisuutta ympäri Suomea ja tosiaan nyt sitten ensimmäistä kertaa myös tällainen webinaari sitten lähinnä jäsenille, jotka eivät pääse paikalle vaalitilaisuuteen, niin voi kuunnella sitten tätä infoa netin kautta. Ehdokasasettelu on käynnissä. Nyt on helmikuun aikaa asettaa ehdokkaita tähän vaaliin. Ehdokaslistat tulee jättää vaalilautakunnalle viimeistään helmikuun viimeinen päivä. Äänestys alkaa 22. päivä maaliskuuta, johon mennessä toimitetaan jäsenistölle äänestysmateriaali. Eli käytännössä nämä äänestysliput ja ehdokaslistat ja sitten äänestysohjeet. Ja siinä on semmoinen reilu 3 viikon äänestysaikaikkuna, eli tuolla 14. huhtikuuta on sitten viimeinen äänestyspäivä. Ja sen jälkeen lasketaan sitten tulokset, äänestystulokset ja niin, että vaalilautakunnan on määrä vahvistaa äänestystulos viimeistään sitten kesäkuun alkuun mennessä. Käytännössä se tulee todennäköisesti tapahtumaan jo aikaisemmin. Mutta uuden edustajiston ja piiritoimikuntien toimikausi alkaa sitten heinäkuun alusta ja se kestää 4 vuotta. Jokainen jäsen äänestää tosiaan omassa vaalipiirissään. Eli tuossa oli äsken oli lueteltuna ne meidän vaalipiirit, joita on 16 kappaletta. Ja äänioikeutettuja ovat ne Metsäliitto-osuuskunnan täysivaltaiset jäsenet, jotka ovat olleet jäsenenä ennen vaalivuoden alkamista, eli viimeistään joulukuun viimeisenä päivänä viime vuoden puolella. Ja jäsen on tosiaan lähtökohtaisesti jäsen äänestää siinä vaalipiirissä, mihin hänen kotipaikka kuuluu. Et noin
oletusarvoisesti vaalipiiri muodostuu tämän kunnan mukaisesti, missä jäsen asuu. Mutta vaihtoehtoisesti, mikäli jäsenen omistava metsä sijaitsee sitten eri vaalipiirin alueella, niin jäsen voi sitten myös valita sitten vaalipiirikseen tämän metsän sijaintikunnan mukaisen vaalipiirin. Ja jos sattuu omistamaan metsää useamman vaalipiirin alueella, niin sitten voi tietysti valita jonkun näistä, että minkä vaalipiirin alueella haluaa äänestää tai asettua ehdolle. Ja tästä on ollut mahdollisuus ilmoittaa sitten Metsäliitolle. Mutta tämä mikä halusi vaihtaa tämän vaalipiirin, niin se piti tehdä sitten ennen vaalivuoden alkamista, eli viime vuoden puolella. Että nyt näihin vaaleihin sitä vaihtoa ei enää voi tehdä. Mutta tästä on tiedotettu jäsenkuntaa aika monessakin eri kanavassa. No ihan normi osuuskunnan periaatteiden mukaisesti jokaisella jäsenellä on yksi ääni. Ja mikäli on tämmöinen yhteisöjäsenyys, joka muodostaa tämän jäsenyyden, siinä voi olla monia osakkaita, niin kuitenkin heillä on niin kuin yksi ääni. Joku tämän jäsenyyden edustaja sitten voi käyttää tämän jäsenyyden äänen. Äänestäminen tapahtuu joko ihan perinteisellä postiäänestämisellä, eli toimitetaan jäsenille tämä äänestysmateriaali, missä on se äänestyslippu. Sen voi palauttaa ihan mukana tulevalla palautuskuorella vaalilautakunnalle 14.4. kello 16 mennessä tämän äänestyslipun pitää olla palautunut. Tässä on tärkeää huomioida myös postin tarvitsema aika. Vaihtoehtoisesti voi äänestää myös sähköisesti internetissä sähköisen vaalipalvelun kautta. Siinä äänestäminen sähköisesti tapahtuu tämän vaalilipukkeessa olevan PIN-koodin ja oman jäsennumeron yhdistelmällä. Se on muodostaa ikään kuin käyttäjätunnuksen ja salasanan sinne äänestyspalveluun kirjautumiseen. Vaalipalvelussa ehdokkaat voivat esittäytyä ja siellä jäsenet voivat tutustua sitten niihin oman vaalipiirinsä ehdokkaisiin ja käydä vaalikoneessa myös vastaamassa kysymyksiin ja verrata omia vastauksiaan sitten ehdokkaiden antamiin vastauksia etsiä vaalikoneen kautta sitten sopivaa ehdokasta. Metsäliitto-osuuskunnan edustajistovaaleissa käytetään suhteellista vaalitapaa. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että listalla eniten ääniä saanut ehdokas saa vertailuluvukseen sitten koko listan yhteenlasketun äänimäärän. Mulla on kohta tuossa pari esimerkkiä, mitä se tarkoittaa ihan käytännössä. Toiseksi eniten ääniä saa listan kokonaisäänimäärästä puolet, kolmanneksi eniten saa yhden kolmanneksen ja niin edelleen. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että mikäli yrittää oikeasti saada sitten ehdokkaan listalta läpi edustajistoon, niin tässä kannattaa muodostaa mahdollisimman vahvoja listoja ja kannattaa tehdä mahdollisimman täysiä listoja, jotta on mahdollisuus saavuttaa mahdollisimman korkeita vertailulukuja. Mutta sitten taas kun puhutaan piiritoimikuntien vaalista, niin siinähän puhutaan silloin ihan henkilökohtaisesta äänimäärästä, että silloin ei katsota vertailulukuja, vaan se on sitten jokaisen ehdokkaan oma äänimäärä, joka ratkaisee. Ja tässä on nyt esimerkki tästä ääntenlaskutekniikasta. Ajatellaan, että meillä on vaikka tässä nyt yksi vaalipiiri, jossa on kaksi ehdokaslistaa, listat A ja lista B. No listalla A meillä on nyt sitten 4 ehdokasta, ehdokkaat A, B, C ja D. Ja listalla B on 2 ehdokasta, tässä nyt ehdokkaat E ja H. No listalla A yhteenlaskettu äänimäärä on 465 ja listalla B puolestaan 230. No nyt sitten tässä suhteellisessa vaalitavassa tosiaan niin katsotaan, että kuka on saanut sen listan sisällä suurimman henkilökohtaisen äänimäärän. Jos katsotaan tuota listaa A, niin siinähän eniten ääniä on saanut ehdokas C. Niin hän saa sitten vertailuluvukseen koko tuon listan A yhteenlasketun äänimäärän, eli 465. No toiseksi eniten ääniä on saanut ehdokas A, niin hän saa vertailuluvukseen puolet tuosta koko äänimäärästä, eli 232,5.
Kolmanneksi eniten ääniä on saanut ehdokas D, ja hän saa vertailuluvukseen siitä yhden kolmasosan, eli 155, ja sitten ehdokas B saa sitten yhden neljänneksen, eli 116,25. No sitten tässä listalla B puolestaan, niin eniten ääniä sai ehdokas E, eli hän saa vertailuluvukseen tuo koko listan äänimäärän, eli 230, ja ehdokas H saa sitä sitten puolet, eli 115. Ja nyt kun katsotaan, vertaillaan näitä sitten kaikkia näitä ehdokkaita tässä keskenään, niin tässähän suurimman vertailuluvun on saanut tuo listan A, ehdokas C, tuon vertailuluvun 465, ja toiseksi sijoittuu ehdokas A, vertailuluvulla 232,5, ja kolmanneksi tulee ehdokas E, vertailuluvulla 230, eli tässä on nyt hyvä osoitus siitä, että vaikka tuo ehdokas E on saanut suurimman henkilökohtaisen äänimäärän, niin hän jää vertailussa sitten kuitenkin vasta sijalle 3. Eli tässä on hyvä esimerkki tästä, mitä tämä suhteellinen vaalitapa tarkoittaa ja miksi kannattaa laatia pitkiä ja vahvoja listoja. Mutta sitten tietysti kun puhutaan piiritoimikuntien vaalissa, sitten kun tuosta on valittu ne edustajiston menevät ehdokkaat ensin pois ja sitten sen jälkeen katsotaan niitä piiritoimikuntiin valittavia ehdokkaita, niin silloinhan tietysti tuo henkilökohtaisen äänimäärän kovan sellaisen saanut ehdokas E on tietysti vahvoilla. No kuka voi lähteä ehdokkaaksi Metsäliitto-osuuskunnan vaalissa, niin vaalipiirin täysivaltainen jäsen. On pitänyt olla tosiaan jäsen ennen vaalivuoden alkamista, eli viimeistään viime vuoden viimeinen päivä, ja toki pitää olla jäsen edelleen. Ei saa olla Metsäliitto-osuuskunnan palveluksessa, eikä myöskään tytäryhtiöiden palveluksessa. Ja eikä myöskään voi olla hallintoneuvoston tai hallituksen jäsenet, he eivät tietenkään voi asettua ehdolle edustajistovaalissa. No sitten jos on näitä tämmöisiä yhteisöjäsenyyksiä, kuten verotusyhtymiä, tai aviopuolisot muodostavat jäsenyyden tai näin, niin silloin yksi näistä jäsenyyden osakkaista voi lähteä ehdokkaaksi muiden osakkaiden valtuuttamana, ja tässä tarvitaan sitten valtakirja muilta osakkailta. Valtakirja laitetaan tämän ehdokaslistan liitteeksi sitten, että muut ovat valtuuttaneet tämän henkilön asettumaan ehdolle vaalissa. Sitten ehkä on hyvä muistaa myös se, että meillä on semmoinen sääntöpykälä myös, että tämmöistä ristiinedustuksesta, eli Metsäliiton hallinnossa toimivat henkilöt ei voi sitten toimia kilpailevien liikeyritysten hallintoelimissä, eikä esimerkiksi metsänhoitoyhdistyksen hallituksessa samanaikaisesti. Toki semmoinen lievennys tässä on, että edustajiston ja piiritoimikunnan jäsenet voivat toki olla jäseniä esimerkiksi metsänhoitoyhdistyksen valtuustossa, jos tällä valtuustolla ei ole tämmöisiä liiketoimintaan liittyviä operatiivisia tehtäviä tai vastuita. No, tässä ollaan mukana sitten tekemässä päätöksiä varsin suuren mittaluokan metsäteollisuusyrityksen asioista. Metsä Group kuuluu yhteen näiden erittäin suurien metsäteollisuusyritysten joukkoon, ja näin ollen tämmöinen luottamushenkilötehtävä on toki vaativa ja myös vastuullinen tehtävä. Mutta se, että ne ovat vastuullisia ja vaativia tehtäviä, niin se tuo mukanaan myös sen, että ne varmasti varsin monipuolisia ja mielenkiintoisia tehtäviä. Ja tässä on hyvä muistaa myös se, että tässä ollaan myös valitsemassa mitä todennäköisemmin tulevia hallintoneuvoston ja jopa myös hallituksen jäseniä. Et yleensähän polku esimerkiksi hallintoneuvostoon käy piiritoimikuntien tai edustajiston kautta. Ja mielellään toivotaan, että ehdokkaaksi asettuu henkilöitä, jotka edustavat mahdollisimman hyvin Metsäliitto-osuuskunnan jäsenistöä, ja henkilöitä, jotka ovat halukkaita sitoutumaan tämän yrityksen kehittämiseen ja itse mielellään myös käyttävät Metsä Groupin palveluita ja edustavat koulutukselta ja ammattitaustaltaan mahdollisimman
laajasti jäsenistöä ja myös ikäluokka ja laaja ja kaikkia sukupuolia edustavia jäseniä. Se valitsijayhdistyksen perustaminen, miten se tapahtuu? Eli tosiaan vähintään 6 saman vaalipiirin äänioikeutettua jäsentä voi perustaa valitsijayhdistyksen ja asettaa sitten ehdokkaita. No, jäsen voi olla samanaikaisesti, voi kuulua vain yhteen valitsijayhdistykseen, eikä voi olla sekä valitsijayhdistyksen jäsen että ehdokas. Ja tämä valitsijayhdistys voi asettaa ehdokkaita 2 kertaa, niin monta kuin kyseisellä vaalipiirillä on sitten edustajiston paikkoja. Eli tässä on nyt esimerkkinä Kemin vaalipiiri, jolla on 3 paikkaa edustajistoon. Se tarkoittaa sitä, että siellä voi asettaa maksimissaan 6 ehdokasta yhdelle listalle. Ja tosiaan tämä henkilö, joka asetetaan ehdokkaaksi, ei voi samanaikaisesti olla valitsijayhdistyksen jäsen, eikä kuulua toiseen valitsijayhdistykseen. Ehdokkailta, kuten aikaisemmin tuossa kerroin, vaaditaan sitten mahdollisilta muilta jäsenyyden osakkailta valtuutus, mutta valitsijayhdistyksen allekirjoittajalta tätä ei vaadita. Tässä lähdetään vähän niin kuin henkilökohtaisesti allekirjoittamaan sitä valitsijayhdistystä. Tämän valitsijayhdistyksen voi perustaa ihan perinteisesti paperilomakkeella. Näitä lomakkeita löytyy tuolta meidän vaalien nettisivulta metsävaalit.fi. Niitä on jaossa myös näissä meidän vaalitilaisuuksissa. Löytyy myös meidän Metsägruppin toimistoilta, esimerkiksi piiritoimistoilta tai paikallistoimistoiltakin niitä järjestyy ja saadaan tulostettua. Voi myös itse tulostaa lomakkeen tuolta Metsävaalit-sivulta. Ja mikäli tarve vaatii, niin tähän paperilomakkeeseen, jos on vaikeuksia saada jonkun valitsijamiehen lomakkeetista allekirjoitusta, niin se allekirjoitus voidaan tarvittaessa hankkia myös sähköisesti tämmöistä sähköistä allekirjoituskanavaa käyttäen, ja siinä sitten Metsägrupp avustaa ja vaalilautakunta avustaa siinä asiassa sitten, että siitä voi kysyä lisätietoa sitten vaikka esimerkiksi piiripäälliköltä tai meidän asiakaspalveluista. Vaihtoehtoisesti myös voi perustaa valitsijayhdistyksen ihan sähköisesti tuolta meidän metsävaalit.fi-sivulta. Siellä löytyy linkki siellä ehdokkaaksi osiosta, löytyy linkki. Sieltä löytyy tosiaan näitä perustamislomakkeita ja sitten löytyy myös linkki tuohon sähköiseen palveluun, missä tämän yhdistyksen voi perustaa. Ja syytä huomauttaa, että nämä valitsijayhdistyksen perustamislomakkeet, eli nämä ehdokaslistat, nehän on henkilötietoa sisältäviä dokumentteja, niitä on syytä sitten käsitellä huolella ja varoen, että ei sitten tule levittäneeksi tuolla ihmisten henkilötietoja suotta väärin käsiin. Kiitoksia tässä näistä teknisestä toteutuksesta ja vaalin aikataulusta, ja nyt me varmaan jatketaan keskustelua. Moikka ja hei, kiitos Hannes, ja seuraavaksi meillä on sitten tosiaan vähän keskustelua. Katsotaan, miten päädytään tuonne edustajistoon ja mikä on Ahtin tarina. Joo. Okei, joo. Niin kuin kerroin tuossa alussa, että olin ensinnäkin jäsen osuuskunnassa ja sitten 2003 vaaleissa me oikeastaan lähestyttiin, että olisinko kiinnostunut tällaisesta jutusta, ja menin Iisalmen piirin vaalitilaisuuteen Iisalmeen, ja siellä sitten tulin ehdokkaaksi ja sitten tulin myöskin vaaleissa jäseneksi, tai siis menneeksi edustajistoon, ja sitten toiset vaalit oli sitten 4 vuotta myöhemmin, ja niissä oli myöskin ehdolla sitten ennen hallintoneuvostoa. Näin. Joo. No Ahti, mikä sut sai lähtemään mukaan? Mikä oli se asia, mikä sai lähtemään mukaan ehdokkaaksi, ja miksi kiinnostuit Metsäliiton osuuskunnan hallintotehtävistä?
No, tietenkin kiinnostus metsään. Metsä on ollut aina hyvin tärkeä sekä ansainta mielessä, mutta muutoinkin. Ja metsäasiat on aina kiinnostanut. Ja sitten se, että kun tällainen asia, mä en tiennyt oikeastaan niin kuin osuuskunnasta tai vaalijärjestelmästä tai mistään sellaisesta oikeastaan yhtään mitään. Ja sitten kiinnostus oli joka tapauksessa ja mä olin ollut metsällisissä luottamustehtävissä aikaisemmin. Ja sitten se alkoi selvitä siellä vaalitilaisuudessa ja se oli tietenkin lähtökohtainen kiinnostus siihen metsään ja katsoa, että minkälaista on olla, jos sattuu pääsemään vaaleissa hallintoon, että mitä siellä sitten on. Että se oli aika lailla selvisi vaalitilaisuudessa aika lailla lisää, mutta sitten myöhemmin selvisi sitten vielä enemmän lisää. No niin, joo. Sä oot tosiaan ollut, niin kuin tuossa kerroit äsken, niin aika pitkään jo hallinnossa ja päätynyt sitten aina hallintoneuvoston varapuheenjohtajaksi asti. Ja nyt sitten, eli olet päässyt näkemään niin kuin monta eri astetta tässä Metsäliiton hallinnossa. Joo, kyllä. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoista. Ja tosiaan 2010 tulin hallintoneuvostoon ja sekin on ollut hyvin mielenkiintoista nähdä tätä yritystä niin kuin hyvin läheltä sen kehitystä. Ja ennen kaikkea nyt, kun investoidaan hyvin voimakkaasti niin kuin tähän teolliseen toimintaan. Et sitten 2017 tuli valituksi hallintoneuvoston varapuheenjohtajaksi ja se on osaltaan tuonut tämän vaalilautakunnan puheenjohtajuuden. Kyllä. Mutta niin kuin kaiken kaikkiaan, niin tämä osuuskunta on auennut koko ajan enemmän ja enemmän näissä eri tehtävissä. Ja mielenkiinto vaan on entistäkin kasvanut sitä kohtaa tietenkin. No minkälaisen sä oot kokenut työskentelyn tässä Metsäliiton hallinnossa, että tosiaan niin kuin todettiin, niin olet nähnyt monia olet ollut monessa niin kuin eri asteessa tässä mukana, niin miten sä oot niin kuin kokenut ja miltä se on tuntunut olla, vaikka tässä puhuttiin, että on niin kuin aika vaativia luottamuksellisia tehtäviä, mutta varmaan todennäköisesti olet kokenut aika mielenkiintoisenkin homman, kun olet halunnut olla pitkään mukana ja nähdä näitä. Joo, kyllä. Ja tämähän on sellainen paikka, että tästähän saa niin paljon, kun on valmis itse ottamaan. Eli siis tarkoitan sillä sitä, että tuossa säkin kuvasit tuossa esimerkiksi sitä, että täällähän on toimiva johto koko ajan hyvin lähellä. Ja minusta sellainen niin kuin osuuskuntalaisuus, osuuskunta-aate näkyy sillä tavalla, että koska tahansa voi kokouksien yhteydessä niin edustajistossa kuin hallintoneuvostossa, niin keskustella pääjohtajan kanssa tai konsernin tytäryhtiöiden johtajien kanssa. Ja tässä on niin kuin tuotu ihmiset hyvin lähelle toisiaan. Että tällainen niin kuin hierarkian tunne täällä on, tai sitä ei oikeastaan sillä tavalla ole, että harvoin niin kuin tämän kokoisessa talossa niin voi ajatella, että voi koska tahansa nykäistä jotakin tytäryhtiön toimitusjohtajaa tai pääjohtajaa niin sanotusti hihasta ja tehdä kysymyksen suoraan hänelle. Ja minusta se on hieno asia. Se menee koko tämän organisaation lävitse ja kuvaavaa on esimerkiksi se, että kun edellisten vaalien jälkeen piiritoimikuntien kokouksiin, niin kaikissa kokouksissa vieraili myöskin pääjohtaja. Ja se on minusta niin kuin tosi mahtava osoitus siitä, että organisaatio on matala loppujen lopuksi. Kyllä. Ja miten oletko kokenut, että oletko päässyt niin kuin oikeasti vaikuttamaan tai ylipäänsä, miten oletko kokenut, että hallinnossa olevat henkilöt ovat päässeet vaikuttamaan yrityksen asioihin? Siis kyllä. No tietysti edustajistohan tekee päätöksiä esimerkiksi voiton jaosta ja edustajisto on joskus matkan varrella ei ole hyväksynyt sitä voitonjakoesitystä, joka on tullut hallitukselta hallintoneuvostolle ja siitä eteenpäin edustajistolle, joka tekee viimeisen sanan käyttää siinä asiassa. Mutta sitten myöskin, kun ajatellaan näitä erilaisia tehtäviä tässä hallinnossa, niin kyllä esimerkiksi se, että hallintoneuvoston jäsenistä koostuu nimitystoimikunta, joka sitten arvioi jatkuvasti valvontatehtävässään hallituksen toimintakykyä, haastattelee kaikki hallituksen jäsenet ja myöskin
rekrytoi sinne uusia hallituksen jäseniä erovuoroisuuden jälkeen. Että kyllä ihan selkeästi, niin tässä on niin kuin aivan mahtavia niin kuin erilaisia tehtäviä. Kyllä. Sitten kun tulee tähän hallintoon ja voi kasvaa siellä tai niin kuin löytää niin kuin uusia ulottuvuuksia tässä tehtävissä. Kyllä. Ja piiritoimikunnistahan menee viestiä aika hyvin ja siellä pöytäkirjat, niin kuin tässä kuvasit, että ollaan aika lähellä, niin siellä niin kuin ne menee suoraan niin kuin perille ja sieltä on ilmeisesti joskus jotain ihan hyviä aloitteitakin lähtenyt. Että on. Kyllä. Ja piiritoimikunnat on ehkä heikoimmin tunnettu meidän niin kuin hallinnon niin kuin osa, mutta se, että siellä todellakin keskustellaan niin kuin kentän asioista ja ne pöytäkirjataan ja ne luetaan täällä pääkonttorilla myöten. Ja tosiaan tämmöisiä kehittämisideoita, muun muassa hankintahakkuutoiminnan ympärillä, niin on ollut suoria kehittämishankkeita, jotka on edennyt käytäntöön. Kyllä, joo. Tämä on hyvä asia. Ja nyt kun sä oot tosiaan nyt tässä vaalissa ja taisi olla viimekin vaaleissa niin toiminut vaalilautakunnan puheenjohtajana, niin miten onko sulla niin kuin vaalilautakunnan osalta minkälaisia terveisiä nyt tähän vielä kuulijoille ja miten? No tietenkin se, että meillä on tosi hieno osuuskunta. Meillä on menestyvä osuuskunta, ja joka omistaa koko tämän teollisen toiminnan ja sitten meillä on kasvokkaat omistajat, suomalaiset omistajat. Niin kyllähän mä tietysti toivon, että tässä vaaliehdokasasettelussa mahdollisimman moni olisi mukana tilaisuuksissa ja olisi valmis lähtemään ehdolle tähän mielenkiintoiselle polulle. Ja lisäksi sitten viime kädessä se, että meillä on kaksi tapaa äänestää sekä postin kautta että sähköisesti. Se on turvallinen tapa myöskin äänestää, että käytettäisiin sitä äänioikeutta ja vaikutettaisiin osaltaan myöskin niiden valittavien henkilöiden, ketä ne sitten ovat. Kyllä. Hyvä. Loistavaa. Kiitos vastauksista. Ja hei, nyt me aletaan käsittelemään kysymyksiä. Vielä ehtii niitä esittää tuolla meidän kysymysosiossa. Mä huutelen täältä vähän kuvan ulkopuolelta näitä. Mutta täällä on kysytty, että mikä on ollut aiempina vuosina tai toteutunut äänestysaktiivisuus ja ollaanko me jotenkin, pystytäänkö ennustaa tämän vuoden äänestysaktiivisuutta? Joo, mä voin vaikka vastata tuohon, että meidän äänestysaktiivisuus on ollut ilahduttavan korkea verrattuna moniin muihin osuuskuntavaaleihin, että meillä on ollut kyllä yleensä ihan reippaasti yli 30% meidän äänestysaktiivisuus, että toivotaan, että se pysyy aktiivisena ja mielellään vaikka nousee. Hyvä juttu. No sitten kysytään, että missä meidän vaalikone on ja miten se toimii? Joo, eli täällä metsävaalit.fi-sivustolla sitten se kun meillä on aikanaan päästään siihen vaiheeseen, että ehdokkaat ovat siellä esittäytyneet ja vastanneet siihen vaalikoneeseen, niin siellä sitten se avataan sitten tuota, kun äänestys alkaa ja siellä voi sitten käydä tosiaan ehdokkaisiin tutustumassa ja voi itse tehdä sen vaalikoneen ja verrata vaan omia vastauksiaan siihen ehdokkaiden vastauksiin. Ja ehdokkaat tulevat saamaan sitten, he jotka lähtevät ehdolle tähän vaaleihin, saavat sitten semmoisen kirjautumislinkin sinne vaalikoneeseen, että heidät opastetaan sitten vastaamaan niihin kysymyksiin siellä ja tekemään se oma esittäytyminen. Loistavaa, eli sieltä sitten voi käydä lukemassa, ketä haluaa äänestää. No sitten, miten valitsijayhdistyksen listalle pääsee ehdokkaaksi, jos ei tunne entuudestaan oman alueen jäsenistöä tai muita ehdokkaita? No tähän oikeastaan Ahti voisi niin kuin hallintoneuvoston puolesta vähän kertoa. Joo, eli siis ensinnäkin menemällä, siinä tilanteessa on hyvä mennä vaalitilaisuuteen itsessään ja sitten tuoda kiinnostuksensa esille siellä ihan ja vaalikokous sitten päättää ehdokkaista, ketä sinne lähtee mukaan, mutta se, että se on se ennen kaikkea tärkeää, että osoittaa sen kiinnostuksensa ja voi toki lähestyä vaikka sähköpostillakin vaikka sillä omalla alueella hallintoneuvoston jäsentä ja kertoa, että olen kiinnostunut tällaista ehdokkuudesta, että se ihan oikeastaan yksinkertaisuudessa onnistuu sillä tavalla.
Joo, mehän laitettiin tässä vuosipostituksen materiaalin mukana kyseisen vaalipiirin alueella toimivat hallintoneuvoston jäsenet, heidän yhteystiedot, että heihin on hyvä vaikka olla yhteydessä, jos ei pääse paikan päälle vaalitilaisuuteen ja haluaisi asettua edulle, niin heiltähän voi kysyä. Kyllä. Okei, kiitos. No sitten, kuinka omistajaohjaus toimii meillä Metsäliitossa? Joo, sehän on jos me ajatellaan omistajaohjausta, niin ensinnäkin meillähän keskeinen ohjaava paperi on omistajastrategia. Ja se ohjaa niin kuin meidän toimintaa. Sen toteutumista valvoo hallintoneuvosto. Se on niin vahva paperi, että sitä käytännössä käytännön työssä toimiva johto päivittäin niin kuin arvioi ja pohtii, tai siis niin kuin toteuttaa. Ja niin kuin minusta tämän valvovassa roolissa hallintoneuvoston keskeinen tehtävä on juuri valvoa sen omistajastrategian toteutumista. Sieltä kautta se toteutuu. Joo, kiitos. No sitten kysytään, että miten voi äänestää ja onko meillä niin kuin esimerkiksi, onko se vaan postilla, tuleeko vai? Joo, eli kerrataan vielä se, miten se äänestäminen tapahtuu, niin tosiaan kaikki jäsenet tulevat saamaan sitten maaliskuussa sen äänestysmateriaalin, jossa on äänestyslipuke, äänestysohjeet ja sen kyseisen vaalipiirin ehdokaslista. Ja äänestää voi sitten tosiaan palauttamalla sen ihan sen äänestyslipukkeen postitse siinä mukana tulevassa palautuskoodissa tai sitten menemällä sinne sähköiseen vaalipalveluun ja äänestämällä siellä sähköisesti. Loistavaa. Voidaan ottaa toistaiseksi nyt viimeinen kysymys, mikä täällä on esitetty. Ja tämä onkin kiperä ja se kuuluu näin, että mitä konkreettista muutosta edustajisto on saanut aikaiseksi? Niin kuin sanoin, että välttämättä ne esitykset, jotka tulee hallituksesta hallintoneuvoston kautta edustajistoon, eivät välttämättä mene ihan sellaisena lävitse, että edustajisto pystyy tekemään muutoksia niihin esityksiin. Mutta sitten meillähän on otettu nyt viimeisen 5 vuoden aikana sellainen käytäntö, esimerkiksi sääntömuutoksissa tai muissa isoissa meidän toimintaa, siis hallinnon toimintaa vaikuttavissa asioissa. Me tehdään kenttäkierros. Me viedään piiritoimikuntiin, jossa hallintoneuvoston edustajat esittelevät sen asian ja me kuullaan sitä kautta myöskin kenttää. Ja sen jälkeen vasta nämä asiat tulee niin kuin päätettäväksi niin kuin edustajistoon. Hyvänä esimerkkinä on esimerkiksi säännöt. Ja minusta niin kuin se on sellainen arvo, jossa niin kuin käytännössä näkyy meidän niin kuin jäsenten ja osaltaan myöskin se omistajaohjaus piiritoimikuntien kautta. Eli mä sanoisin, että ehkä sieltä kautta se kaikkein parhaiten näkyy sen lisäksi, että niitä edustajiston päätöksissä olevat asiat voivat palata takaisin uudelle valmisteluun. Ja sääntömuutoksissa on tapahtunut samalla tavalla, että joitakin sääntömuutoksia on palautettu uudelle valmisteluun ja ne on tullut seuraavaan edustajistoon sitten. Tämä oli hyvä ja konkreettinen asia tosiaan, että edustajiston se viime kädessä tosiaan päättää Metsäliitto-osuuskunnan säännöistä ja eihän tästä ole kauaa, kun viimeksi edustajisto sääntömuutoksesta päätti, kun tätä voitonjakomallia uudistettiin. Joo, että. Joo, tämä on hyvä esimerkki myöskin, että se, että puukauppapohjainen voitonjakomalli tuli myöskin käyttöön, niin siinä on hyvin, hyvin käytännön esimerkki siitä. Ja tämäkinhän oli kenttäkierroksella kyllä. Myöskin. Kyllä. Kyllä. Loistavaa, kiperiä kysymyksiä, mutta myös ihan hyviä vastauksia. Joo. Ja meidän webinaari alkaa olemaan jo loppupuolella. Ja tässä kohtaa mä haluan kiittää Hannesta ja sitten Ahtia, että pääsitte tulemaan meidän webinaariin kertomaan meidän vaaleista. Ja tosiaan nyt on sitten aika
mennä sinne meidän Metsävaalit-sivulle katsomaan lisätietoja ja sitten myöhemmin voi tutustua meidän ehdokkaisiin. Vielä on tällä viikolla muutamia meidän vaalitilaisuuksia tuolla ihan maakunnissa ja itse asiassa tuolla Helsingissäkin on vielä, jos ei ole vielä päässyt mukaan, niin voi tulla tutustumaan ehdokkaisiin ja tekemään näitä vaalilistoja. Meillä on myös tulossa keväällä toisia webinaareja. Meillä on tulossa muun muassa kirjanpainaja tuhoista sekä myöskin tämmöinen metsä- ja luontoilta meidän metsänomistajille myös tälleen virtuaalisesti. Mutta mun puolesta oikein paljon kiitoksia ja mukavaa illanjatkoa. Me jatketaan kohta ruotsinkielisellä webinaarilla ja se linkki löytyykin jo sieltä Q&A-osiosta. Oikein mukavaa iltaa ja näkemiin.